Tällä kertaa potilaana meillä oli vuonna 2008 valmistunut omakotitalo, missä ilmanvaihtokoneena toimi Valloxin Digit SE. Kohteessa ongelmia tuotti alipaineisuus ja sen kautta rakennuksen sisäilmaan pääsevät kuidut ja sekä alipaineinen ilma. Tähän kohteeseen asennettiin Valloxin huippu-uutuus Valloxin 125 CFI vakiovirtaus ilmanvaihtokone. Uudella koneella rakennuksen sisäilma saadaan pidettyä vakiopaineisena ja ilmamäärät saadaan säädettyä litroissa. Valloxin kanssa tarina on alkanut 2000-luvulta asti, että on sitä jonkun aikaa touhuttu ja semmoinen voi sanoa, että leikkimielisesti tähän, että Valloxin tuote on tuttu ja turvallinen. Ja näin yrittäjän näkökulmasta, mitä tarkoitan sillä, niin jälkimarkkinointi pelaa äärimmäisen hyvin. Eli tuotteisiin on saatavana varaosat ja sitä kautta huolto pelaa. Eli jos ostatte Valloxin tuotteita, niin voitte olla varmoja siitä, että siihen tulevaisuudessakin saa varaosia.